Hei, täällä taas Magnus ja tänään me pelaillaan Sleeping Dogs. Ja minä ajattelin tehdä sitten uuden Jiroun, niin kuin se on sellainen hauskaa seikailija, joka sitten seikailee tuolla Minecraftin näissä vuoristoissa. Ja minä jaksaa tällaista kuvata, että minä niin kuin jotain, mitä helveti, joku kaka homo sotaa mulle. Enää tollaista haluu. Mutta kuitenkin niin, että minä jaksaa tällaista kuvailla, joten skivataan. Break it down. No niin, hei kaikki kaverit, minä nyt sain tehtyä sen minun pojan, eli se on tämä tyyppi nimeltä Joni. Ja sitten minä menen tähän maailmaan nimeltä Jonin pelimaailmeliin. Ja sitten tästä alkaa meidän Skyrim Let's Play. Pyydän, että tykäilette, suurispireilette ja jiroilette. Eli sitten tällä niin kuin. Ja mutta jos sitten ihmettelette, niin minulla on tämä Garfix jutu niin kuin tosi isolla, koska mun kone on tosi hyvä, että se voi pyörittää tosi hyvin kaikenlaisia niin kuin pelejä, niin kuin tämä Windows Media Player. Se on hyvä peli kyllä. Mutta kuitenkin nyt sitten hakataan sieniä. Nämä ovat sieniä, koska ne ovat ruskeita ja niiden päissä on vihreitä kakeleita. Minä en edes keksi mitään sanoa tähän, kun tämä on niin jännittävää, kun minä hakailen tätä sieniä. Minä voisin ehkä skipalla tai nopeuttaa tai jotain kakaa, koska tämä on aika niin kuin, kiinnostavaa. Joten eiköhän me nopeutetaan tästä. Minä meinasin kuolla tällaiselle mutta kuitenkin ei se mitään haittaa, kun minä nyt rakennan uuden taloilleen. Mitä helvetin? Miksei minä enää päästä tälää pois? Mitä helvetin? Mitä Hei, täällä taas Magbridge. Ja minä vähän skipailin tätä mun Let's Playtä, ei hirveän paljon muuta vähäsen, että nyt en niinku että se on vähän kiinnostavampaa katoilla, että mitä helvetin minä teen. Mutta kuitenkin minä ajattelin, että minä ehkä nyt menisin tapailemaan sen Eye of Heroes -judu. Sinne meni Jajuri. Se oli siis sellainen Jiro-itist. Ne tykkää syödä sellaisia Jiro-vörmejä, jotka sitten ovat Damage 9 tekeriä. Eli tuo tarkoitti sitä, että minä olen pilvessä. Anteeksi, tuollainen käytäilys oli vain minun iso siskoni Joni, joka täällä sitä kiljuili. Hän on aika kiusarointia. Mutta kuitenkin nyt me mennään tänne tällaiseen biomeen kuin Jiro Corruption. Tämä on niin kuin tosi vaarallista aluetta, että täytyy olla varovainen, ettei kuoleile tällaisille kakeleille. Joten me etsimme tällaista jestiä, josta löytyy sitten Eye of Jiro. Miten vain etsiskele. Mikä helvetti tuolla oli? Sehän on Eye of Jiro Jurmon Irtem. Odotakaa hetki pojat. Minä yritän catchasta sen. Minä sain sen. No niin, että minä sitten skipailin tuosta vähän sen, että anteeksi siitä, mutta nyt minä olen taas täällä minun kotona ja
minä sitten usein tapelen sitä Eye of Jirota vastaan. Ja sitten ensimmäiseksi täytyy laittaa tällainen Jurmon itemi tohon ja sitten täytyy odottaa, että se niinku vastailee siihen. Mikä helvet? Ai se niin ajaksi minä olin väärässä, se olikin tämä Skeletorinen piirme. Se on ihan hasse boss, mutta eihän se mitään. Ei se mitään, minä tällaisen tapelen hetkessä. Minusta tuntuu, että minä voisin ehkä jopa voitaakin tämän. Onneksi minä sain tämän uuden aseen nimeltä Jirostin. Se niinku lähdetään isoja Jiro-poikia tapelemaan minun puolestaan. Ja on ihan sekin. Miten minä aion rekata tämän? Tämä on minun special attack.